Pendo, otteluruuhkassa mennään. Vähän ollut haasteita tuossa. Mikä on joukkueessa tällä hetkellä fiilis? No tietenkin tulokset on aiheuttanut pettymystä totta kai. Ja pitkän semmoisen hyvän jakson jälkeen, niin nyt tuloksellisesti vähän hankalampi jakso ja jokainen peli tietenkin vähän erilainen tarina. Iso kuva tietenkin se, että vastustaja on ollut pirun tehokas niistä tilanteista, mitä on pystynyt meidän päähän luomaan ja meillä sitten taas se jotenkin kuvaa se 4 peliä, niin yli 200 laukausta ja niistä sitten saadaan 3 maalia. Se on varmaan se ison kuvan kuvaus ja tulos on tietenkin aiheuttanut monenlaisia fiiliksiä, mutta pettymystä ja varmaan jotain vähän epävarmuutta ja ehkä semmoinen aina mikä urheiluun ja meidän ihmisyyteen kuuluu myös vähän semmoista häpeää siinä mukana, että miten niiden kanssa elää. Mutta tärkeintä on sitten kuitenkin se, että menneet on menneitä ja mitä seuraavaksi tapahtuu ja koitetaan sitten siihen keskittyä. Niin, mikä se tällä hetkellä on, mistä kiikasta, onko se joku pelillinen asia vai onko se pääkopastakin, miten sä näet sen? No varmaan niin kuin pidemmän ajan niin kuin näkemys mulla on semmoinen niin kuin tietty ailahtelevaisuus ja sitten semmoinen niin kuin, mitä mä nyt sanoisin, ehkä semmoinen myös pakko voittaa mentaliteetti, niin se aiheuttaa varmasti painetta ja sitten ennen kaikkea silloin, kun vastustaja saa, niin kuin, tai me ei saada alkuun, me aloitetaan hyvin pelit ja me ei saada alkuun onnistumisia, niin sitten tulee semmoisia vaiheita pelissä, missä peli ei ole sitä, mitä me halutaan ja siihen tulee erilaisia juttuja ja että henkisellä puolella aina yleensä sitä haastetta on ja sitten varmasti pelissäkin, niin noita videoita kun katsotaan, kun me saadaan kiekko omalla alueella tai keskialueella, ennen kaikkea kun saadaan omalla alueella, niin vastustajalla on todella nopeasti niin kuin 3, 4, 5 pelaajaa kiekon alla. Ja meidän pitää pystyä niin kuin niitä haasteita ratkoa pelillisesti, että me pystyttäisiin niin kuin menemään kuljettamalla myös siniviivan yli ja kuljettamalla hyökkäysalueelle, että niitä tapahtumia tulee paljon vähemmän, mitä jossain vaiheessa, ja sekin vaikuttaa sit siihen tehokkuuteen. Ja sitten myös se, että kun pidät paljon kiekkoa, niin sitten se päätyy siihen hyökkäysalueelle pelaamiseen ja siellä kuitenkin se, kai se aina se viisaus on ollut jääkiekon pelissä, että maali edestä maalit kuitenkin sitten tehdään, että niin kuin mekin viimeksi sitten se Ainokainen saatiin siitä maali edestä ja ohjaamalla, että sitä varmasti pitää saada myöskin lisää ja laukauksia maalia kohti ja sitä kautta myös niin kuin pystyä lisää sitä vastustajan niin kuin torjuntamääriä ja hyökkääjien vastuu on mennä maalin eteen ja häiritä sitä maalivahtia, että nyt se maalin eteen selkeästi joutuu tekemään enemmän töitä, mitä on niin kuin alkukaudesta joutunut tekemään ja johtuen just noista syistä, että vastustajat kuitenkin, niin kuin useimmat vastustajat pelaa niin kuin elämästä ja kuolemasta ja playoff-paikasta ja ne tulee meitä vastaan puolustamaan hyvin ja pitää pelaajia kiekon alla paljon ja ei ota kauheasti riskejä ja pelit on sitä kauttakin vähän maalisia, että vastustajien niin kuin peli on myös muuttunut meitä vastaan ja kevään aikana ja koko liigan pelaaminen on muuttunut, että pitkä vastaus kysymykseen, henkisiä asioita myös aina ja lopulta se on niistä kiinni ja sitten myös tuommoinen pelillisiä asioita niin myöskin siellä taustalla ja sitten se vanha viisaus, että hyvin puolustamalla saat parempia maalipaikkoja, niin kyllä meidän niin kuin pystyy sitäkin, niin kuin, että miten me hyökkäysalueella ja keskellä puolustaa, että saataisiin riistoja ja päästäisiin niistä hyökkään vastaan, että Jukuripeleissä muutaman kerran Mäntykivi ja Aku molemmat niin sai riistoja ja siitä tuli sitten läpi ja jotain, tai se yksi maalivahdin kanssa tilanteita, että siitäkään ei saa tinkiä. Mutta iso kuva kuitenkin, niin kuin, fokus siinä isossa kuvassa ja tulos ei ollut sitä, mitä ehkä iso kuva olisi voinut jossain kohtaa antaa ja siinä se vastustajan tehokkuus ja meidän tehottomuus on varmaan isossa kuvassa se iso juttu. No tietysti kauden mittaan tulee aina semmoisia ylämäkiä ja alamäkiä. Kuinka paljon tällainen vaihe kasvattaa sitten, kun mennään kevättä kohti? Toki tiedetään silloin, kun tulit joukkueen peräsimeen, silloinkin oli vähän haastavampi vaihe. Sitten meni taas tosi lentokeliä, nyt vähän vaikeampaa. Niin onko tämä taas semmoinen muistutus joukkueelle, että kun tiedetään millaista on hävitä ja tiedetään millaista on voittaa, niin se palvelee kevättä? No just näin. Kyllä se varmasti kasvattaa aina tämmöiset kokemukset ja kaikille joukkueille niitä tulee ja erilaisia hetkiä, milloin on haastavaa ja niin pitää ollakin, koska niitä se sitten tarvit. Et jos ne haasteet tulee sitten ihan loppuvaiheessa, playoff-vaiheessa, niin sit voi olla hankala enää korjata ja saada sitä henkistä lujuutta, että ehdottomasti näin. Ja,
Ja myös se, että se tulos ei saa ohjata liikaa myöskään sitä toimintaa, vaan että se suoritus siellä alla ja tuloksen niin kuin semmoista henkistä painolastia niin pitää pystyä kuitenkin koko ajan pienentämään. Mutta ehdottomasti tämä kasvattaa ja uskotaan siihen ja kaikille joukkoille, niin kuin sanoin, niin tulee haastavia vaiheita. Kysymys on sitten taas siitä, että miten me keskitytään siihen seuraavaan hetkeen ja joukkoissa on kuitenkin potentiaali. Sitten tietenkin tässä on niin kuin kokoonpanohaasteita ja semmoisia, jotka aina vaikuttaa siihen dynamiikkaan ja siirtoraja on tuossa tulossa ja menossa, että sitten varmasti kun sekin asia on mennyt ja se on jäänyt taakse, niin kyllähän sitten niin kuin se tuo myös rauhaa joukkueiden tekemisiin ja kaikkien joukkueiden tekemisiin, että nyt tässä on vähän tämmöinen niin kuin turbulenttinen vaihe myös niin kuin aika monella joukkueella myös menossa. No, Kuopio on ensimmäisenä matka tällä viikolla, sitten kotiottelu myös Kärppiä vastaan, mutta lähdette nyt tiistaina jo tuonne Kuopion suuntaan, niin mikä tässä on ajatuksena, että lähdetään jo päivän aikaisemmin? No, sinne on kuitenkin kohtuu pitkä matka, niin halutaan vähentää sitä pelipäivänä matkustamista ja se on siinä takana, että pelaajat saa parhaan mahdollisen, niin kuin fyysisesti parhaan mahdollisuuden niin kuin valmistautua siihen otteluun, niin se on sen takana. No, sitten on perjantaina vielä Kärpät kotiottelu tähän viikkoon ja toki sitten ensi maanantaina on sportpeliä ja niin päin pois. Eli kotipelejä on nyt tulos runsaasti. Moni kannattaja saattaa miettiä, että miten tämä Ilveksen peli tällä hetkellä menee, että kannattaako tulla areenalle. Niin onko sulla semmoista huojentavaa viestiä Ilves kannattajille, että ei ole tässä mitään sen suurempaa hätää? Niin ei. Ainahan sitä me tietenkin huolissaan ollaan. Totta kai aina se on ihan hyvä, että vähän niin siitähän voi ponnistaa jotain uutta ja näin. Ja halutaan semmoinen niin kuin pelistä saada tasaisempaa pelin sisällä ja niin poispäin, että se siinä on varmasti se iso juttu. Mutta kannattajille viesti, niin varmaan pelaajat tässä kohtaa tarvii tukea siihen, että yhdessä ollaan ja yhdessä sitten mennään eteenpäinkin tästä. Että se on varmasti semmoinen, että ei muuta kuin kannustamaan vaan.